Hyvää iltaa. Mä olen Ismo Eskelinen, toimin täällä kitaran soiton vastuulehtorina ja haluan lämpimästi toivottaa kaikki tervetulleeksi tähän toiseen Nuoret Talentit, Nuoret Lahjakkuudet konserttiin tämän vuoden festivaalilla. Tänä iltana kuullaan kaikenlaista musiikkia 500 vuoden, noin suurin piirtein 500 vuoden aikaväliltä. Konsertin aloittava ensimmäiset kappaleet, jotka on säveltänyt Francesco da Milano 1500-luvulla jo suorastaan niin kauan sitten. Ja sitten konsertin loppupuolella kuullaan Tristan Murain Tellur, joka taas edustaa nykypäivän musiikkia. Ja siinä välissä kuullaan sitten kaikkea mahdollista siltä väliltä. Ja haluaisin myös toivottaa teille tervetulleeksi meidän kitarafestivaalin viikonlopun tapahtumiin. Huomenna on vielä Maria Sapelkinan ja Taavi Kivirannan tällaiset loppututkintokonsertit. He valmistuvat tänä vuonna täältä Sibelius Akatemiasta ja siihen kuuluu tällainen loppuresitaali. Se on huomenna yhden aikaan. Ja sitten vielä illalla kuullaan kitarakvartettia, jossa soittaa allekirjoittanut Otto Tolonen, Jyrki Myllärinen ja Petri Kumela. Se on vielä huomisillan konsertti, joten kertokaa kaikille nyt kavereillenne kanssa, että kannattaa tulla konsertteihin. Ja sitten vielä sunnuntaina kuullaan finaalina Maria ja Taavi soittavat konserttoosuutensa tutkinnostansa. Ja siinä kuullaan sitten lopussa myös ihan orkesteria Joaquin Rodrigon Concerto de Aranjuez. Sitä varten on koottu ihan orkesteri ja se on aika juhlava päätös tälle meidän festivaalille. So, dear ladies and gentlemen, tonight we are going to hear music from 500 years, the piece that begins the concert is composed almost 500 years ago. And in the end of the concert, we hear something from present day's music also. And I would like to remind you that our festival continues the whole weekend. So tomorrow at 1 o'clock, there will be two recitals from the students that are graduating this year from the Sibelius Academy. And then in the evening, there will be a guitar quartet concert, and you don't want to miss either of these. And then in the end of the festival on Sunday evening, we still hear concertos, and there will be also an orchestra on this stage to play the Joaquin Rodrigo's Concerto de Aranjuez. So please tell also your friends that it's going to be like a guitar festival for the whole weekend. Thank you and warmly welcome.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mm-hmm.